Tervetuloa taas messiin. Tänään me sukelletaan todella syvälle, nimittäin fyysikkö Matti Pitkäsen radikaaliin teoriaan, joka yrittää tehdä jotain ihan pähkähullua, yhdistää fysiikan ja tietoisuuden. Tämä on tosi kunnianhimoinen juttu, monimutkainen ja se haastaa ihan kaiken, mitä me luullaan tietävämme todellisuudesta. No niin, hypätään suonaan asiaan. Mä heitän teille 3 nopeata kysymystä, jotka pistää miettimään. Ihan ensimmäiseksi. Entä jos se tunne, että sä itse teet omat valintasi? Jos se ei olekaan pelkkää aivokemiaa, pelkkä illuusio. Sitten toinen. Entä jos kuolema? Se kaikkein suurin mysteeri ei olekaan piste, vaan pilkku. Ei loppu, vaan pikemminkin siirtymä. Vähän niin kuin jonkinlainen uudelleenkäynnistys. Ja viimeisenä se isoin kysymys. Entä jos olisi olemassa yksi ainoa teoria, joka ei vaan yhdistä fysiikan perusvoimia, vaan selittäisi samalla tietoisuuden, elämän ja kuoleman? No, just tämän lupauksen antaa topologinen geometrodynamiikka, eli lyhyemmin TGD. Okei, mistä tässä kaikessa on kyse? No, TGDn lähtökohta on itse asiassa Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian ytimessä oleva ongelma. Kuulostaa monimutkaiselta, mutta periaatteessa homma on niin, että kun avaruus kaareutuu, niin fysiikan peruslakien, kuten energian ja liikemäärän säilymisen kanssa tulee ongelmia. Siis ihan fysiikan peruspilarit alkaa horjua. Ja tähän Matti Pitkänen tarjoaa aika radikaalia ratkaisua. Ja se ratkaisu on tässä. TGDn mukaan meidän todellisuutemme ei ole koko tarina. Ajattele, että meidän neliulotteinen avaruusaikamme on vähän kuin saippuakuplan pinta. Se on vain pinta, joka leijuu paljon isommassa 8-ulotteisessa avaruudessa, ja tämä lisärakenne ei ainoastaan korjaa sitä Einsteinin teorian ongelmaa, vaan se avaa ihan mielettömän oven täysin uusille jutuille fysiikassa. No niin, mennäänpä askel eteenpäin, koska nyt tulee se TGDn ehkä kaikkein mullistavin juttu. Se nimittäin lättää uudisiksi koko meidän käsityksen kvanttitodellisuudesta ja siitä, miten aika ylipäätään toimii. Kuvitellaanpa, että todellisuus on elokuva. Tavanomainen fysiikka katsoo siitä filmistä yhtä ainoaa ruutua ja sanoo, tässä on nykyhetki. Mutta TGD sanoo, että ei. Se perustavanlaatuinen juttu on se koko filminauha, alusta loppuun saakka. Tätä kutsutaan nollaenergiaontologiaksi, eli seoksi. Eli toisin sanoen, me emme ole vain yksi ruutu siinä elokuvassa, me olemme se koko tarina. Ja mikä tässä on se iso juttu? No, SEO yrittää ratkaista yhden fysiikan sitkeimmistä mysteereistä, eli sen kuuluisan kvanttimittauksen ongelman. Ja miten se sen tekee? No, se sanoo, että se meidän tietoinen kokemus, se hetki kun me havaitaan tai mitataan jotain, se ei ole mikään ulkopuolinen juttu, se on osa sitä koko filminauhaa. Tässä mallissa ne kvanttihypyt eivät olekaan mitään sattumaa, vaan ne ovat nimenomaan niitä tietoisuuden hetkiä, jotka valitsevat, mihin suuntaan se todellisuuden tarina etenee. Ja tässä TGD tekee tosi tärkeän eron. On nimittäin olemassa 2 erilaista aikaa. On se geometrinen aika, eli se mitä kello näyttää. Se on vähän kuin koordinaattikartalla, ja teoriassa se voi kulkea ihan mihin suuntaan vain. Mutta sitten on subjektiivinen aika, ja se on se miten me koemme ajan. Se on sarja tietoisia hetkiä, niitä kvanttihyppyjä, ja se kulkee aina, ihan aina, vain ja ainoastaan eteenpäin. Ja tämä ajatus vie meidät suoraan siihen, miten tämä teoria kuvaa elämää ja kuolemaa. Meidän elämä on siis sarjan näitä pieniä kvanttihyppyjä, sellainen jatkuva tietoisuuden virta. Mutta sitten jossain vaiheessa tapahtuu suuri kvanttihyppy, ja se on TGDn vastine kuolemalle. Ja nyt tulee se todella pähkähullu ajatus. Se itse ei katoakaan. Sen sijaan se geometrinen aika kääntää suuntaansa ja se sama itse syntyy uudelleen elämään elämänsä, mutta taaksepäin ajassa. Nyt kun meillä on tämä uusi fysiikan kehikko, me voidaan alkaa katsoa niitä kaikkein suurimpia kysymyksiä ihan uudesta valosta. Tässä se nyt tulee. Teorian ehkä kaikkein radikaalin väite, ihan suoraan sanottuna. Ja tämä ei ole mikään vertauskuva. TGDn mukaan kuolema on ihan konkreettinen fyysinen prosessi, jossa systeemin ajansuunta kääntyy päivävastaiseksi. Ja tämän väitteen mekanismi on nimeltään suuri tilafunktion reduktio, eli BSR. Muistatteko sen suuren kvanttihypyn, josta puhuttiin äsken? No, se on nimenomaan tämä. Ja TGDn mukaan tämä ei ole pelkästään biologinen juttu, ei todellakaan. Se on fysiikan perustapahtuma, joka voi tapahtua ihan mille tahansa järjestelmälle. Toisin sanoen kuolema on tässä teoriassa universaali kvanttiilmiö. Ja tällä kehikolla TGD tarjoaa aika uskomattomia selityksiä vanhoihin mysteereihin. Ajattelepa, vapaa tahto ei olisikaan illuusio,
vaan aito valinta eri todellisuuden filminauhojen välillä. Muisti ei olisi vain aivoihin tallennettua dataa, vaan oikeaa kommunikointia sun menneisyyden itsesi kanssa. Ja jopa ne kuuluisat Libetin kokeet, tiedäthän, ne jossa aivotoiminta alkaa ennen tietoista päätöstä, ne saisivat ihan uuden tulkinnan. Se aivotoiminta voisi olla signaali, joka tulee tulevaisuudesta. Okei, vaihdetaan vähän vaihetta ja katsotaan, miten tämä kaikki liittyy biologiaan. Koska teorian mukaan elämä ei olekaan pelkkää sattumanvaraista biokemiaa, sitä ohjaa itse asiassa korkeamman tason kvanttijärjestelmä. Ja tätä ohjaajaa TGD kutsuu magneettikehoksi. Kuvittele se vähän niin kuin jonkinlaisena näkymättömänä nukkemestarina tai energiakenttänä, joka on tehty pimeästä aineesta ja joka ympäröi meitä jukaista. Ja sen erikoisuus on siinä, että se pystyy ylläpitämään kvanttiilmiöitä, kuten lomittumista, ihan valtavissa mittakauluissa, vaikka koko kropan kokoisina. Ja tämä magneettikeho sitten ohjaa meidän biologisen kehon monimutkaisia prosesseja sieltä kvanttitasolta. Ja tämän magneettikehon työlista on aika pitkä. Teorian mukaan se vastaa elämän koordinoinnista, se lähettää ohjaussignaaleja meidän soluille ja vastaanottaa aistitietoa. Esimerkiksi EEG, eli aivosärkökäyrä, ei olisikaan pelkkää aivojen kohinaa, vaan se olisi ihan oikeaa viestintää meidän ja meidän magneettikehon välillä. Ja tämä malli menee jopa niin pitkälle, että se ehdottaa, että koko kehon tasapaino, se homeostaasi, perustuisi pieniin aikaa kääntäviin kvanttihyppyihin. No niin, vedetään vähän yhteen. Mitä tästä kaikesta pitäisi jäädä käteen? Pohjimmiltaan TGD edustaa ihan perustavanlaatuista muutosta siinä, mitä me nähdään maailma. Kyseessä on siirtymä pois puhtaasta materialismista. Tässä mallissa se tietoinen olemassaolo, ne kvanttihypyt ja se fyysinen todellisuus, ne kvanttitilat, ovat ikään kuin saman kolikon kaksi puolta. Tietoisuus ei olekaan mikään aineen sivutuote tai sattuma, vaan se on jotain aivan perustavanlaatuista. Ja mä haluan jättää teidät pohtimaan tätä viimeistä kysymystä. Onko meidän tietoisuus vain joku lyhyt kipinä pimeässä kuolleessa universumissa, vai onko se sittenkin niin kuin TGD ehdottaa, kudottu sisään itse todellisuuden syvimpään rakenteeseen, yhtä perustavanlaatuinen kuin avaruus ja aika? Koska vastaus siihen kysymykseen, se voi muuttaa ihan kaiken.